Se on Juha Roikin tänään 27. Tänään me pelataan Garry's-modia. Tänään on spesiaalipäivä, koska tänään on eka video tällä kanavalla ja mä en tiedä miksi mä puhun näin nopeasti, te ette varmaan yhtään saa selvää musta. Mutta jos te saatte, niin te olette onnekkaita, koska mä puhun aika nopeeta. Mutta siis tänään Garry's-modissa me pelataan tätä mappia. Tässä mappissa sanotaan, että tässä on niinku joku haamu tai jotain haamuja täällä. Ja sitten niinku täällä on niinku tää on niinku vaan niinku kauhumappi kai. Mennään sitten tänne. Ja tässä sanotaan, että on jotenkin, en mä tiedä, kirottu. Ei se nyt varmaan ihan niinku kirottu on, mutta no siis niinku joo. Mutta tässä on jotain salaisuuksia ja tänään just. Ja. Okei. Tää näyttää hotellilta. Tää näyttää tosi paljon hotellilta. Mikä tuossa on? Se on joku lamppu. No jotain lamppuja. Hienosti grafikoituja lamppuja. Joo, oho, ehkä ei mene ihan tuonne. Okei. What? Santeri, voi Tää video oikeesti niinku on vaan minä huutamassa niinku random kohissa, kun joku tyyppi vaan niinku seuraa mua. En mä tiiä, mikä toi oli. Toi vähän bugii. Ainakin mulla. Kun mä katson nyt tästä OBS, niin ei se bugii siinä videolla, mutta mulla se vähän bugii. Miten tälle? Joo. Oho. Okei. Miksi täällä on ketsuppia maassa? Ei! Saata! Oiks? Oh my god. Se lopettaa. Ja kivaa. Täällä on vaan niitä huoneita. On niinku oikeesti verta joka paikassa. Täällä on ketsuppia joka paikassa. Ketsuppia joka paikassa. Musta tuntuu näissä huoneissa ei oo kauheasti kyllä mitään paitsi ketsuppia lattialla. Siis oikeesti siis se on arvokasta Heinzin ketsuppia. Tai Felixin vai mikä nyt onkaan. Mitä oven vaan auki ihan syistä. Kuulitteko se? Mä kuulin oven aukeamaan. Moi. Mulla on paskat housussa. Mä sainköhän kaikkea oikeesti. What? Kysymysmerkki. Mikä tähän on? Mä oon backroomsassa nyt. Nähtävästi. Miksi tän pelin pitää olla näin pelottavaa? Oikein. Ei. No pois.
äänet kuuluu vaan alakerrasta, mun isi on siellä tai jotain. Okei, mitä? Tää on pelottavaa. Oi! Ai että, täältä ne äänet kuuluu. Oi, toi näyttää niinku ulkomaailmalta. Oi tämä. Ja laitetaan vaan, laitetaan vaan ovi kiinni, mä en jaksa. Oi, tää on pelottavaa. Ei kun siis, tää ei oo yhtään pelottavaa, oi, tää on jumalallessa. Tää on jumalallessa, oi että. Ui että tää on jumalallista. Paras juttu ikinä. Voidaan uida, mutta mä en nyt kyllä mene uimaan. Mä nyt ihan vielä mene uimaan. Mitä mä tällä? Ei juma! Oliko ihan niinku justiinsa pakko vetää mut takas tänne? Tai mikään jumalallinen paikka kyllä on. Kertooko tää ketsuppi, että se on takas tullut se pussa ihminen? Mä en oo rasisti, mutta siis mä en oikein tykkää siitä. No siis se on joku, tää on ihan hirveen kova ääni. Ja varmaan et kuule mua yhtään. Mutta siis on pikkusen pelottava. Sen takia, koska se on tehty. Mä en tiedä mistä se on tehty. Se on just niinku tehty jostain varjoissa. Se on joku varjomies. Mä en tiedä miksi, mutta se on pelottava. No varmaan pitäis pelkää sellaista, mutta se on pelottava oikeesti. On se nyt teillä helppo sanoa, että se ei oo pelottavaa, kun te katsotaan siellä ruudun takana, mutta kun mä oon täällä pelaamassa tätä yksin. Mulla on ihan kakit nyt housussa, mutta pystyn enää pelaa tätä. Joo, tuonne mä en mene enää. Vaikka sieltä oli pelottavia ääniä. Ei. Päästä mun poi! Okei, mikä paikka tää on? Tää on outo. Okei. Mä en edes tiedä missä mä oon enää. Tässä on mennyt jo 8 minuuttia, niinku ei mitään. Mä oon täällä kattonut juttuja. Siinä näyttää vähän oudolta. Hei. Tultiinko me täältä? Kyllä. Tää ei ollut, toi ei ollut mikään. Mä voin lentää vielä. Katsotaan vaan, että mitä tää. What? Joo, tuo kaikuu. Mä en katso tätä paikkaa. Okei. Tää pöytä on tehty metallista. Ja tuo on ihmeen lakana sen päällä. Pöytälakana. Mä en muista mikä sen nimi on, mutta se on oikeesti tehty metallista. Onko tää tehty? Tää ovikin on tehty metallista. Aika iso paikka. Tää on tehty metallista. Melkein. Sanoisin, että ei. Okei, tuo paikka näyttää vähän oudolta. Mikä on tää? Mikä on tää?
Saadaanko sit tuolla hattu? Tuo hattu plus penkillä istuva ihminen tälleen. Mitäköhän se tekis? Musta tuntuu, että se on mahdotonta. Mikä täällä on? Mikä tää paikka on? Oi, tää näyttää hienolta. Tää näyttää... Mitä? Se kun tässä se näyttää, että siinä on jotain, mutta kun se on renderoitu tolleen. Tääkin juttu on vähän renderoitu outosti. Mutta ootko mä pää? Okei. Mä oon tää objekti sisällä. Okei. No siis käy vaan hakee se hattu. Katsotaan mitä se tapahtuu. Mä oon vähän hidas. Mä oon vaan nipoilla. Onko se hattu tuolla? Se hattu on täällä. Mä oon vaan niinku noukin parhaan. Ei mä halu... Grarrismod. Siis tää paikka on outo. Se hattu. Haluaisin kyllä minä. Sen hatun minä haluaisin. Niin kuin nyt on. Musta tuntuu, että mä sais sen. Suoraan mennään tuonne. Aina kaiku. Kyllä. Oota. Oota. Nyt kuuluu. Missäkään tää paikka on? Tuolla on niitä ovia. Tää on siis... Ne ovet on tuossa. Eli hän... Missäs hän nyt istuis? Se olisi niinku tässä, mutta ei kun... Ne istuu vasta... Outo paikka. Musta tuntuu, että 14 minuuttia on siinä. Tää on siis 15 minuuttia. Tässä on se videon loppu. Kiitos kaikille, jotka katsoo. Mä toivon teillä hyvä loppupäivä ja no mitä muuta mä sanoisin. Hei! Bye!